tankkaamaan vielä tässä vaiheessa, jatketaan reippaasti ja niin siinä mennään hyvän näköisesti askeltaan menee tämä porukka. 2 ensimmäistä on ohittanut ja J.K. Värehän viedään eteenpäin komeasti ja näin on 10 kärki ohittanut tämän paikan ja katsotaanpa missä vaiheessa sitten muu osa joukkua tulee. Sieltä tulee sitten tämän jälkeen tien täydeltä 10 juoksijoita. Ja tästä tuonne maalialueelle on suunnilleen puolet. Eli puolet on taivallettu, kun tähän saakka on päästy. Ja tästä sitten otetaan se loppukiri 5 kilometrin mittainen tuonne Pohjanlammen koululle, tuonne maalialueelle. Ja näin on saatu siis tämä 10 taivaalle käyntiin, niin Finlandia Marathon tapahtuma käyntiin. Ja hyvän näköistä askelusta tässä näin, kevyesti pumpaten käsi siinä toimii vauhdittajana. Ja askel pyörii mukavasti alla. Hyvän näköistä vauhtia tässä mennään. Ja askelus näillä kilpailijoilla on sen näköiset, että he ovat tehneet muulloinkin tätä kilpajuoksutoimintaa kuin tässä pelkästään tämän Finlandia Maratonin 10. Sen verran hyvän näköistä on tuo heidän askeluksensa ja vauhti on mukavan näköistä. Tässä mennään ne 35-36 minuuttiin. Sen näköistä on tuo askelus ainakin vielä tässä vaiheessa, kun puolet matkaa on tehty. Ja näin pienet kommentit katsomoille. Kuten suuressa maailmassa annetaanpa sitten vauhtia uploadeilla niin, että tuo loppumatka onnistuisi oikein mukavasti. Ja siinä sitten meidän tulevaisuuden lupaus. Katsotaanpa tuota keveää askelusta. Siinä sitten IK nuoret miehet näyttävät menon meininkiä ja heistä sitten nähdään ja kuullaan myöhemmässä vaiheessa vaikka kuinka. Ja olisiko niin, että ensimmäinen naiskilpailija on tässä näin taivaltamassa hyvän näköistä askelusta on hänelläkin menossa siinä niin kevyesti tuossa vielä askel liikkuu eteenpäin ja tuo viimeinen 5 kilometriä varmasti onnistuu mukavasti, kun tähänkin mennessä noin vauhdikkaasti on tultu. Ja sitten naisten 10 kakkosena tässä näin. Ja sieltä naisten 10 kolmosena. Ja Mari Hyyppää. Suomen mestaruus maratonin 2 tässä näin. Kevyesti askeltaan tekee taivalta 10 ja on ottanut tuossa verryttelyvaiheen päälle vain, koska hänen matkansa on hiukan pitempi, eli tämä 10 on hänen kevyt aamulenkki vain. Ja naisten, sanoisin 4. kilpailijana tämän pisteen ohittaa tässä näin. Pinkissä paidassaan kevyesti askeltain tämä rouva ja hyvin on matka tähän saakka taittunut. Ja sitten tässä näin, Lotta Mäkinen, tämä JK:n asussa kilpaileva nainen, on Suomen ennätyksen haltija 2000 juoksussa, jotenka hän on tässä naisten kilpailussa, vaikka on vasta 12-vuotias 5. ja hänestä tulemme kuulemaan varmasti tulevina vuosina. Pankaapa nimi mieleen, Lotta Mäkinen, varmasti kuullaan näissä kisoissa ja hänen valmentajansa Kari Kallio tässä sinisessä paidassa on jäänyt mies valmennettavasta. Otapa vähän vauhtia lisää, Kari Kallio.